Tervehdys, rakkaat ihmiset. Tänään pelataan liigakiekkoa Barona-areenalla. JYP saapuu Bluesin vieraaksi ja kova matsi tulossa. Ja vähän juhlallisuuksiakin on luvassa ennen peli, nimittäin Jussi Makkosella 500 ottelua täyteen. Komea rajapyykki ja jututettiin Makoa tuossa aamujäitten jälkeen just hetki sitten. Mako, aamujäiltä just hyppäsit askista veke. Miten menee? Hyvä meininki vai? Joo, hyvä meininki iltaa kohden. Tiukka peli taas tulossa tänään ja takas voittojen tiedet tänään. Niin, kova kolmen pelin viikko edessä ja tänään JYPin illalla ensimmäisenä tästä vastaan. Ja tietysti nämä kolmen pelin viikot ihan normia hommaa tässä työssä. Joo, ihan normi hommaa. Nyt tulee tupla peli sitten tänään huomenna heti alkuviikkoa, että ihan hyvä päästä heti niin kuin vauhtiin. Niin, ja ei ole kuitenkaan Hämeenlinna seuraavan, niin ei ole hirveän pitkiä matkoja. Se on varmaan aina vähän helpottaa. No joo, totta kai. Että se on lyhyt matka ja tänään pelataan ja sit sen jälkeen ruvetaan vasta keskittyä huomiseen, että kaikki katsot kohdistuu tällä hetkellä tän illan peliin. Niin, tässä oli vähän kokoonpanomuutoksia tullut, niin kuin tässä tietysti on etsitty ja haettu sitä, mitä oot sun ketjusta mieltä nyt illan peli. Siinä on vauhtia ja siinä on taitoa ja Samson on hyvin tullut mukaan tuohon noin ja on kyllä hyvä pelaaja, Tala ja erinomainen tekee tilaa siinä, että siinä on tosi hyvät ketjukaverit. Sulla on juhla ottelu tänään, 500 peliä sit palkitaan tossa ja se on tietysti hieno rajapyykki. Mitä nämä merkitsee sulle itselle? No ei, ne nyt oikeastaan ehkä jälkeenpäin joskus tulee mietitty tällaisia juttuja, että tänään miettii tätä peliä. Totta kai se on hieno juttu ja mennään kohti seuraavaa 500, eikä siis sen kummempaa. Niin, kyllä se nykypäivänä ja nykyliigassa niin 500 niin voi laittaa jo isojen poikien housut jalkaan. No joo, kyllä pikkuhiljaa rupeaa olemaan siellä, voi sanoa, että ihan rehellisesti ja kokeneempien pelaajien puolella. Mites voittoja ja pisteitä ei ole tietysti tullut siihen tahtiin, kun ollaan haluttu? Onko analysoitu jengissä jotain vai tietysti periksi ei anneta, usko pitää, mutta onko jotain tarkoitus muuttaa tai tehdä toisin? No tarkoitus on jättää kaikki tuonne kentälle ja taistella, että se on se meidän juttu ja sillä me raavitaan niitä pistejä, että tuossa on hiukan jäänyt se tekemättä joissain peleissä, että ja joissain peleissä ollaan taisteltu, mutta silti ei ole saatu pisteet, mutta siitä se on se lähtökohta, mistä meidän pitää joka kerta lähteä, että me taistellaan aina loppuun asti. Eli hyvä peli illalla luvassa varmasti. Totta kai. Hyvä, kiitti Maku. Blues lähtee matsiin seuraavalla kokoonpanolla. Kaapo Kähkönen taas tolppien välissä, Christian Engström toisena maalivahtina, Kim Hirsovits ykkösen keskellä, Ville Korhonen toisella laidalla, Eero Somervuori nyt toiseen laitaan, Kalle Kaijomaa ja Viktor Westermark puolustajina. Juhlakallu Makkonen kakkosen keskellä ja mainitut Talaja ja Mahbod siinä laidoilla. Puolustajina Otso Rantakari ja Mikko Kukkonen. Sim Liivik tuttu tapaa kolmosen keskellä. Jari Sailio, Kai Kantola laidoilla. Mikko Kuukka ja Juuso Vainio puolustaa siinä. Peter Tiivola nelosen keskellä. Robert Rooba lyhyen loukkaantumisen jälkeen on jälleen pelikunnossa toiseen laitaan. Ja Timi Lahtinen toisessa laidassa. Mikke Saari 13 hyökkääjä. Näillä eväillä lähdetään siis illan otteluun. Tulkaa ihmiset paikalle katsomaan. Hyvä peli luvassa. Kiitoksia. Moi.